Tervepä terve, taas takaisin Nordic Tech Labin pari. Eli tosiaankin viimeksi käytiin pikkasen läpi, kun laite tilattiin ja mietittiin asioita ja en ole vielä kommentteja kattonut, kun tää niinku tuli aika nopeasti tää laite. Et siinä ei kauan kestää, se meniksi varmaan kuin 3 päivää, niin paketti oli ovella ja niin kuin arvatta voi Suomen päässä, paketti vaan jätettiin yksinkertaisesti oven taakse. Ei soitettu, ei koputettu ja rimputettu kello ollenkaan. Olin kotona kyllä näin kuin auto, en kerennyt ovelle, auto vaan lähti. Sitten itse asiassa joo, eli tosiaankin kävi hakee myös semmosen Smart Plug Wifin tommosen niin Nedixen versio, eli täällä sitten asennetaan ja sitten saadaan sähkökulutus tietää, mutta se siksi. Tosiaankin, mennäpäs suoraan laatikko, tän kokoinen, pieni hetki, otetaan tosta nämä pois täältä. Noin. Elikkä, joo, tosiaankin. Tämmönen pikku laatikko, paino löytyy jonkun verran, niin siirretään teidät vähän eri kameralla ja yritän niinku kuvaa samaan aikaan yhdellä kädellä ja katsotaan mitä tulee. Niin kuin sanoin, meikällä on ihan novisi näissä, ei mitään haju, ei siis minkälaista kokemusta, niin jos jollain on joku siellä tekeillä, mihin ryhmä kannattaa mennä, onko jotain Reddit-ryhmää tai Facebook-ryhmää tai Discordi, niin laittakaa kommentti tonne, niin lähdetään. Ja niin kuin sanon, ekassa videossa silloin tilauksen yhteydessä, että linkin kautta saatte vähän alennusta sun muuta. Mut hei. Ja tosiaankin, tää ei oo sit millään tavalla, mitä mä sanoisin, maksettu. Ihan itse omalla rahalla on lähtenyt tässä projektia eteenpäin viemään, niin katsotaan. Joo, elikkä. Otetaan kännykkä käteen ja siirretään teidät tonne. Nyt. No niin. Tosiaankin. Näkyy. Katsotaan. Ei minkälaista. Elikkä. Vähän. Jaha. Ensin vaikuttelma. Oho. No perkele. Anteeksi kielikäyttö. Ensin vaikuttelma. Aika siis tommonen laatikko. Siis oikeesti siis semmonen ei niin kuin silloin kun ketkä nostaa mäkkejä ja sun muuta tietää tommoset tukevia laatikoita. Mitäs täällä on? Power Mining IOlta ja Powerful 5 nanometri Bertamatti 1370 chippi ja 1.1 terahässi sekunnissa. 15 mitataan J kautta teho. Alright. Ja, no niin, sitten. Tää pitäisi ostaa kyllä joku. Ja. Mitäs meiltä täältä löytyy? Mikä tästä löytyy? Joo, tätähän yleensä kukaan ei lue. Pitäis vähän varmaan katsoa, mutta joo. Ja. Tarrojakin. No, ne menee muksulle, jos ne haluaa jotain liimailla. BeatX. Mennään tähän ekaksi tähän
poweri, mitä sieltä? Tää on varmaan standi. Metallinen aika. Ja mitäs täältä löytyy? Virta lähde luultavasti. Tää on jännä, että niinku on adaptereita mukana, mutta silti niinku puuttuu ne maadotukset. Niin mä oikein sinensä mitäs kuinka iso tää on? Katsotaan. Eli switching power supply modelli ja mallinumero ja 30 wattia. Eli tosiaankin maksimissa sitten 30 wattia. No niin, sitten itse laite. On kevyt. Totta kai tänä päivänä aika paljon printattuja osia. Ja 602 versio. Ei mitään jossain mä luulin, että on niitä ollut vissi 601 että. Ja sit hetkinen. Osassa ei ole tässä jotain vanhasta laitteesta, en muista. Jos joku tietää, niin voi kommentoida. No niin. Siinähän se kaikessa komeudessa on. Onko tässä joku? Tuossa on vissi tarra päällä, joo. Näytöllä. Sähköjohto. No niin. Laite ei ole kauhean iso. Elikkä täällä sitten niin kun mikä on solo miningi, niin mehän mennään niin kun arpapelillä vissiin, että jos se tulee blokki, se on, mitä se muuta tällä hetkellä, ootas hetkin on, katsotaan, Bitcoin block, blockchain, Bitcoin blockchain, tosiaan niin kuin mä sanoin, että meikäläinen on aika uusi, se oli 3 piste jotain. A few minutes later. Katsotaan. Ja tosiaankin siinä oli vissi useampi niin kuin arvonta, tai siis nyt ei arvonta, siis ei arvonta, nyt varmaan siellä moni sanoo, että mikä ihme arvonta, ei. Totta. Siinä on useampi päivässä, kun se sieltä tulee, ja sitten jos tämä laite, siis tämä laite osuu siihen, niin sä saat sen Bitcoin chainin tai blokin, tai millä sen nimellä on. Otetaan pieni hetki tästä nyt. Miksi tää nyt ei? A few minutes later. Se oikein muistan, se oli 3.125, mutta nyt miksi mä nyt en löydä? Tää on niinku, joo. Eli tosiaankin Bitcoin mining tuolla BitXillä, että se on 3.125. Tarvitaan totta kai Bitcoin walletti. On ohjeita, mitä on suora, ihmistä laittaa suora Coinbase periaatteessa. Jos se osuu, niin se on suora sun Coinbaseissa, mutta semmoinen iso siirto, niin saattaa kuuleman tulla jotain, mitä ymmärsin, että kysely, mistä on peräisin, ja vissi, mä en oikein tiedä, että onko se niinku tykkääkseni siitä, mutta walletti, kun se tulee suoraan sun lompakko, niin sä voit siellä jälkeen siirtää sen osaa siitä kokonaan, ihan mitä vaan, että sitten sun kryptopalvelu ja sitten sieltä sitten, toki siinä menee vissiin jotain pientä siirtoja, mutta mennään tähän, noin, elikkä ihan, mä oon tehnyt tän jo kerran toiselle koneella, niin tässä mä
mä nyt lataan kanssa tämän ihan suoraan. Eli täällä valitaan sitten mikä järjestelmä on ja sitten mä otin ton MS Windows kuin Windows-järjestelmän ja joo, tosiaankin tähän kun käynnistä, niin sehän aina Windows tekee näin, mutta käyttäkää ihan omaa järkeä, että aloitiko te asentaa sitä tai otatteko te sen hard drive jotain tai millä tahansa, tai kertokaa, jos joku on käyttänyt, mitä teette, mutta tosiaankin tiedän sen, että toi on ihan ok, niin mä lähden asentamaan. No, eli alussa on niinku, mä ihan menin vaan, kun se käy läpi nää, mitä se on online ja later siitä ja sitten kun te menette luomaan, niin totta kai new walletti, tehdään tosta, sitten annatte vaan jotain sinne, vaikka siitä, ja oliks tää sitten, täällä on toi new or important software walletti tähän. Täältä menette jatkamaan. Mä käytin 2.4, niin sitten tässä niin kuin vaan tämähän sitten tää on sitten vaan niin kuin testi, eli jos joku kopioi, niin ei oo mun walletti. Eli generate ja sitten vaan confirm. Eli tosiaankin kirjoittakaa lapulla selkeästi. Kattokaa, että varmasti on kaikki oikein. Mulla kävi pieni virhe. Onneksi oli sen siinä, että sä voit katsoa, että onko kaikki oikein. Niin se sain sen korjattu, mutta älkää ottakaa valokuvia, tallentakaa. Ongelma on se, että jos ne menee jossain digitaalin maailmassa, niin tää lompakko ei millään tavalla. Jos tää on nyt lompakkokoodi 24, niitä turvasanaa menee sinne ja sit, niin ne on hävinnyt. Ei silleen voi mitään, että turhaa sit sen jälkeen itkee. Tallentakaa johonkin. Eli tarvitte tämän, siellä on se kohta receive ja siellä on Bitcoin. Jos nyt joku nyt haluaa mulle lähettää, niin sen kun lähetätte, mutta en usko. Yes. Laitetaan virrat päälle. Ei mitään tietoa. Vaihdetaan teet eri näkymän. Niin mitäs tapahtuu? Mä nyt pitän teet niinku tällä tavalla, niin sen niinku. Eli laite lähti käyntiin, kuulette varmaan. Tommonen meteli ei nyt kauhea, mutta joo. Sitten se näytössä sitten luki ohjeet. Eli siinä näkyy, että yleensä mikä se on se salasana sun muuta, millä pääsee kytkeytymään hetkellisesti siihen verkkoon. Niin katsotaan. Mitäs? Error. No access point found. Okei. Okay. Mikä vittu access point? Many versions later. No niin, eli nyt näkyy paremmin. Eli ollaan niin kuin järjestelmässä Wi-Fissä ja 1.07, eli ihan mennään 1.1 eikä 18 pientä. Mutta katsotaan mitä spawnissa, ei mitään tietoa mitä toi on. Täällä on logit, systeemi. Ai niin, meillä on jo puulikin vielä vissiin. Täällä pystyy näköjään kellottamaan laitteita, lämmötilat. Joo. Update. Katsotaan, että varmasti löytyy. Okei, löytyy molemmat. A few minutes later.
päivitetään laite aina, tai suositus on kumminkin. Ja tosiaankin, jos rupeaa mielenkiintoa koko ajan itsellesi laitteella, niin ei mitään. Linkistä tai käyttämällä koodi saa alennuksen. Mä saan ehkä jotain, en tiedä, joskus kanavan varten kasvua. No niin, katsotaan, nyt on siis onko vieläkin joku? Okei, nyt se boottaa. Kopioidaan tämä ja mennään pool ja on the selection puuttuu. Päästy pitkät adressin the user file. Varmaan molemmat kyllä, luulen kyllä. Laittaa niitä ainakin molemmille. Noin. A few minutes later. Tossa primary on pool miningissa olla ja tosiaankin en tiedä mikä on fallback, niin mutta joo. Mennään nyt näillä ja mä nyt asennan sen kaikki muut valmiiksi. Eli tämähän on periaatteessa kun joku arpaa, mutta sun on useampi päivässä mahdollista voittaa. Tai siis löytää tällä, tai siis hän löytää sun puolestaan sen Bitcoin Chainin. Niin, se ihan hauskaa, jos se nyt ei paljon. Toi tuulettin on kyllä, mutta mä lyön sen johonkin nurkkaan, niin se katsotaan se sitten. Eihän mun tarvii sitä siinä mielessä katsoa siitä, että kuunnella. Tää ei ole niin kuin optimaalinen paikkaa mulle muutenkin. Ja tosiaankin melkein 1,1 terähäissi sekunnissa. Ei tullut yhtään rejektiä ja aika hyvä efensi kumminkin 18. Mä en muista miten päin nämä meni, mutta kumminkin. Täällä mennään ja katsotaan. Jos haluat omaa samaisen laitteen, niin linkillä alhaalta tai käyttämään sitä alekoodia, eli Niilo Tauno Lauri 10. Niin saa alennusta ja palataan seuraavassa, kun on videossa aikaa, että siellä on vähän enemmän dataa, virrankulutusta viikossa. Onko tullut blokki? Niin kerron siitä, mitäs kaikkea muutakin tähän jännä homma itsellesi tuli lisää. Jos haluat jotain kysyä, laitaa, niin katsotaan, tehdään ehkä joku joskus vastaus siihen videoon. Jos haluat jotain asennuspuolta paremmaksi, niin ehdotella. Jes, se on morjens.